Taikaveitsi on tuolla. Minun on saatava se, ja sitten pian pakoon. Tässä se on, nyt kohti peilipalatsia. Kyllä minullakin konstini on. Sainpas, nyt sulle taisi käydä köpelösti. Päästä minut! Ei susta saa edes kunnon ateriaa. Mä annan sut hämähäkeille. Minun myrkkyni näköjään tepsii myös isoihin kiusanhenkiin. Voi kauheata. Laava alkoi purkautua. Nyt tuli kuumat oltavat. Parasta ottaa jalat alle. Viuhu! Viuhu! Minä sain taikaveitsen! Nyt lähdetään pian pois täältä! Vaatteisiini tarttui pölyä. Voi ei! Päästä minut alas! Se oli melkoinen seikkailu. Jatketaan matkaa. Kotona Liisa oli jo kovasti huolissaan. Hän ei osannut arvatakaan, miten hurjat seikkailut Taavilla ja Viuhulla oli edessään matkalla peilipalatsiin. Astele varovasti, ettet uppoa kinokseen. Katso, me olemme melkein perillä. Lumiset puut ovat kauniita. Kuulitko? Lumivyöry! Pian pakoon! Juokse nopeammin!
Hei, Viuhu! Olipa vauhdikasta kyytiä. Katso! Tuolla on Habib. Se lentää tänne. Ja vie meidät palatsiin. Habib on peilipalatsin vartija. Hei Habib. Saanko esitellä sinulle kettuystäväni Viuhun? Ja Viuhu, tässä on minun ystäväni Habib peilipalatsista. Nyt haluan tavata Omarin. Habib, opasta meidät peilipalatsiin. Näytä tietä. Katso, millainen käytävä peilipalatsiin johtaa. Odotetaanko meitä? Hei Taavi, Habib kertoi, että tarvitset apua. Niin, se on totta. Tontut ovat suuressa vaarassa, mutta ehkä sinä voit pelastaa meidät. Kerro, mistä on kyse. Peikot ovat varastaneet kuninkaan kullan. Väliäkö sillä? Eivät hän tontut kultaa tarvitse. Mutta peikot hankkivat sillä välineitä tuhotakseen meidät. Kyllä me jotain keksimme. Kysytään peileiltä neuvoa. Olen kuullut niiden voimasta. Peilit osaavat kertoa monia asioita menneisyydestä, nykyhetkestä ja tulevaisuudesta. Mitä sinä tarkoitat? Älä pelkää, Viuhu. Ne ovat kaikki sinun omia kuviasi. Täällä on niin paljon peilejä. Sitä sinä et ehkä tiedäkään, että minun taikapeileistäni näette todellisen minänne moninkertaisena. Mutta mitä ne osaavat kertoa kullasta? Meidän täytyy löytää se pian. Näen, mitä tapahtuu tällä hetkellä jossakin muualla, jos katson tästä peilistä. Ihanko totta? Niin, sinä näet sen kohta itsekin. Tuohan on tavallinen peili. Odota! Kathmandu, Timbuktu! Katso! Tuohan oli Liisan sisar Kirsti. Ei siinä mitään, että hän kylpee minun ammeessani, mutta miksi hän käyttää minun harjaani? Yksi peileistä näyttää menneisyyden, mutta sitä varten tarvitaan Tyrannuksen taikaveitsi, joka pitää asettaa peilin eteen. Tässä veitsen hakeminen ei ollut helppoa. Olet taitava. Tuo nyt veitsi tänne. Aseta se varovasti peilin eteen. Ihmeellinen taikapeili, näytä meille menneisyys. Juuri noin. Oh. Tuossahan minä kosin Liisaa 200 vuotta sitten.